the hell of it. Lähettivät teurastamasta viestin, että talven lihat on nyt vuosissa. Viime talvena, kun joudun teurastamaan viimeisen lehmän, niin ei ole enää lihaa, mitä nyt jäniksiä ja sammakoita syö. Se on yhtä helvettiä. Käärmeihin ei koske. Ja sitä paitsi. Sammakoista syön vain nel. Lajit. Mistä minut tunnetaan? Tulee mieleen alkukesän Berghamin matka, kun Saaristomeren kansallispuistossa oltiin kuvaamassa kyseistä saarta ja kuuluu siis Saaristomeren kansallispuistoon, niin eipä siinä juuri valittamista ollut paikassa. Keskellä Kihdin selkää on sellainen paikka kuin Saaristomeren kansallispuistossa kuin Jungfrusääri. Siellä on kaiken näköistä haata ja lehdisniittyä ja vanhaa peltoa ja se on yhtä helvettiä. Kostikkoa, missä linnut viihtyy. Myös mainitsemisen arvoinen on tuo seljakämmekkä. Muistakseni Metsähallituksen väki ainakin sanoo Aatamiksi ja Eevaksi, kun toinen kukka on haalea ja toinen punertava, niin en tiedä mistä johtuu. Tai juontaa tarina Aatamista ja Eevasta, mutta Björkki on Björkki. Tänä kaunein paikka voi olla monen mielestä Sandön saari itäpuolella kansallispuistoa. Jos veneilee Saaristomeren kansallispuiston alueella, niin mitä helvettiä. Sandön saaren pohjoispuolella on muun muassa, niin siinä on kaksi rauhoitusaluetta, jonne ei saa mennä huhtikuun alusta heinäkuun loppuun välisenä aikana. Niin, Jurma. Se on yhtä helvettiä. Se on omalla tavallaan karun kaunis tuulinen paratiisi. Pitkät kivikkoiset rannat. Ja kun ajattelee, että kun siellä viettää illan, se on yhtä helvettiä. Että siihen itse asiassa rakastuu. Juha Mieto eduskunnassa taannoin kertoi, että Saaristomerellä ei ole ainuttakaan puuta enää koskien, koska merimetsot ovat paskantaneet kaikki luodot. Luultavasti raha puhuu. Saaristossa ei kuulemma saa naisia yhtä helvettiä. Mutta kumminkin niin taustatutkimustyöt, tai siis tutkimustyöt, mitä teimme, ovat osoittaneet sen, että yhtä helvettiä, jolloin ei saa naista. Mutta onko sille sitten paskaakaan väliä, koska kumminkin ne ampuisi hylkeet sun muut. No, tai sitten se johtuu siitä vaan, että kanta on pienentynyt. Että tämmöstä on laavuelämä välillä. Kuka tietää. Purikopunkki viimeistä sivallista vai ei?